No niin, terve. Nyt on meillä tämä renkaan vaihtomanassa tähän. Tuohon me on jo panttiin sisäkumi. Ei ihan sattuna nämä sisäkumit nyt tuossa tilatessa. Ne tuli tänne toiselle eturenkaalle tuo sisäkumi, mutta kyllä se nyt sen verran vennyy tässä meidän käytössä tämä rengas siellä, kun valssikoko on muuten sama. Nyt kun meillä ei ole niitä virallisia vehkeitä, niin meidän pitää tästä valssista irrottua tämmöisellä kiilalla. Moksukki oli jonnekin hävinnä tuossa kateltiin, mutta ei sitä. Tuo toinen rengas oli. Ympärinsä kannattaa tämä tämmöisillä vehkeillä käydä ensin läpi, että se irtoo tuossa. Niitä virallisia renkaan irrotusvehkeitä, mutta yritetään tällä tavalla. Se kannattaa käydä ensin nämä ympärisen läpi tuolla kiilalla, että se lähtee tuosta yläosavallasta. Tää on vaan voimakasta takoumista. On aika tiukassa se. Minne liian jännä mulla tuossa renkaata vaiheessa sen moksu, mutta käypähän tämä tälle hirveellekin. Kohta irtaa. Tätä rengashommia joutuu niin harvoin tekemään, että ei kehtoo niitä vehkeitä. Venttiliä katkasin sitä. Lähtikö se kokoon? Päivänä, jos me saatais siihen nämä renkaat. Mitenkä se on tiukassa tuolla? Kyllä se pitäisi olla ihan toinen puoli. Taas käy ruokaa. Kaikki meinais olla samankään rukkasia. Työkään rukkanen kulluu ensin. Elikkä nyt ensin nää koko rengas kiertee läpi tuosta alusta. Kuuma päivä, että tää meidän välillä on huila. Nyt. Tää lähtikin aika hyvin siitä. Parempi kuin tuo toinen.
sisällähän se on semmonen kone, jolla se irrottaa renkaat. Eikö ookki? Joo. Rengaskone. Ja nyt otetaan järe-rengasrauta. Nyt se putoisi se... Sitten se on katsottava, että tieltä on tuolla keskellä valssia tuo. Tämä on tuonne toiselta reolta, mistä aloittaa, niin se... Ja lattulla keskellä valssi. Tuo auttaa se siinä alussa. Näitä tehtiin, näitä rengashommia aikoina autossa. Voitellapas tuolla lähtöikö se. Noin. Se muistuttaa, venttiilin puolelta aina ottaa tämä auki. Missä se on nyt se? Jääkö se tuonne alle se? Tuule. Tämä systeemi kävisi, jos olisit tuota... sisärenkaat on. Se särkkyy tuon renkaan pinnan jostain tapauksessa. No nyt se ei näillä vehkeillä ole. Ei toja ennen olla tallessa edes jonninlaisia rengasrautoja. Niitä ei nykyisin tarvi. Tämä pitää katsoa, että se on sillä keskellä vannettua. Näitä kun ei nykyisin näitä vehkeitä tarvi. Kyllä se sitä. Näin otta tän. No peräkärin renkassa laitoin minä. Pitkiä aikoin tätä systeemiä tarvinnut, kun ne yleensä käytetään sen korjaa. Vähän yöllä systeemi. Onko se irti nyt sieltä? Se meni siihen takaa. Että se olisi sinne. Mä molemmilta puolin pitää olla irti, kun se ei. Ei. Saa sitä venttiä. Eikä sisään rengasta.
vittu siihen takaa, vaikka se olet äsken ihan. Koitellaanpas tuolla. Meidän muut tottu. Nyt sieltä pitää löytää se venttiili. Tämä näin vielä siis. Nyt otetaan siihen kesärengas upoo uusi tuliterä. Katsotaan, että se tulee oikein puoli. Sitten vaan sinne rengas. Sullottaa tänne sisälle. Me voitais kuule miljoona videot ilmoitus lehteen, että rengashommia otetaan vastaan. Niin. Se myö tehdään koillissavuun panna. Joo. Ilmoitus, että mieluummin viikonloppuisi. Niin. Kun viidellisiä ollaan, niin viikonloppuisi otetaan rengastöitä vastaan. Erikoistuneet mäkkärin renkaat. Kokemusta komans hän renkaihin vaihosta. Niin. Kaksi tuntia kokemusta komans hän renkaihin vaihosta. Se myö tehdään. Kuulostaa hyvälle. Ja ruvetaan bisneshommaa tekemään. Ei saa porukkas käydä oikein tuota venttiiliä. Seuraava vaihe. Annapas tuo, niin ei karkkoon meiltä se venttiili. Tuonne tulloo nyt tuohon. Annaan tuo paikalle, niin ei. Se on just kun suohaan siihen. Tämä menisi kaikkein helpommin sillä tavalla, kun se panisi tuota tasaiselle alustalle ja kantapialla paukuttelisi vaan sitten ympärisettään, mutta koitellaan tässä. Ajako sinä ahdon? Joo. Koitellaan tässä tämä tämmöisillä sun systeemillä.
tässä ei tarvittu kahtota laittaa tuota kahtoa kumminko päin se pyörä. Kun se on se vaatteen. Tämä on melko lailla alkeellista hommoa. Tänne. No niin. Tälleen sitä aikoinaan nämä renkaat laitettiin. Sitä monesti tuolla tien piällä laitettiin. Tien piällä korjattiin tällä tavalla paikattiin silleen, kun noiden renkaat huonoja, että mennäänkö se siihen? Sitten se painaa tuota liimaa. Ammutapas se kamera, pannaan aina sinä tuosta tulla. Mistä se sammuu? No niin, nyt me nurjittiin kahden miehen se tuossa miljoona videot pitäli tuota rengasrautoja. Nyt pannaan sinne ilimoon. Nyt kun karkosittuu venttiili tuonne sisälle. Se mukava. Tässä kannattaa olla, kun rengasta täyttää pikkusen. Se saattaa tuolta alta olla. Se ei ole paikallaan, se saattaa lähteä sitä lentämään. Kannattaa välillä vilkata tänne toiselle. Hyvin on siellä. Nyt on 21 PSI. Elikkä minun pitäisi muistaa pillariajoilta paljonko se 21 PSI:tä on. Elikkä se on. Se on 1,5 kiloa. Ei ole tässä ihme kyllä kilo. Se on 1,5 kiloa. No, suurin piirtein 14 on se. Siitä on 1 kilo. Katsotaanpas. Nyt on jo vähän yli. Täältäpäs tuosta. Nyt katsotaan tota. Nyt on vähän liikko. Vielä on liikko. Voitellaan vasta tuota alusta lähtee. On vielä. 1,5 on se 21 PSA on suunnilleen PSI:tä. Nyt siellä on hivenen yli. No niin, selä. Siihen pannaan. Voitellaan perinteisellä homstilla. Vuottako? Ei vuoda. No niin. Siinä on nyt meillä parempi kuin uusi rengas. Tästä katsotaan kansa paljonko näyttää. Pikkusen lisää.
Pannapas vähän lisää. Ei panna nyt liikkoa, ei tarvita pois laskea. No, sehän sattu. Ei. Se on. Pannaan, se on pikkusen yli, se on toisessa vähän tahaa. Nyt puolitoista, no niin. Nyt sitten. Ei vuoda. Nyt sitten katsotaan tuota. Minnekäpä se pyörii. Elikkä nuu. Elikkä se tulloo nyt tuota niinku. Tämä ulospäin. Venttiilipuoli. Pyörimissuunta. Elikkä se tulloo niinku. Onko se läpi? Pyörimissuunta merta. On. Eli tälle tuolle puolelle. Eikö tule? Joo. Tämä viijään. Tuohon ottamaan asennusta. Onko tässä se? Ja tämä tänne. Asennusta. No niin, nyt otetaan vehkeet sitten. Otetaan tuota. No niin, nostan vaan ylös. Onko sillä kohdalla se? No niin, siitä nostan. Katsotaan tuo kohdalla sitten. Nosta. Riittäkö sinä vaan? Tuo pannaan. No niin, nosta. No niin, napas ruppain. Nosta vaan vielä. Mä otan sen renkkaan. Tuolla konnella rattavo ne puhuu. Voisi tuon konnella aina vaan pyörähtee kokoon. Suoralleenpa se. No niin. Joko. Näistähän pystyisi tekemään semmoisen pienen telikärrin näistä reikistä. No niin. Joo, nyt on taas semmoisen pienen mönkijään telikärrin. Tähän mönkijään. Hyvä kärri. Käännä se suunta. No. Ja sitten kun se laittaa nappuun, niin silloin se pyssy. Okay. On vaan ihan suolta. Näin. Kyllä se pyssy. No. Se huomattaa näissä ajoissa. Ja voidaan kokeilla avaimella vielä.
Onko sulla mitenkä polttia paikalla? Minä lasken. Kaikki. Joo, hyvä. Eiku toisen leppulle. Muutat sitä suuntaa ja naputat tuolta puolen irti. Mä nostan. Älä vielä. Ei sattuna ihan kohdalla. Pikkusen jäi tuohon kannalle. Mä olen ei naputa vaan irti. Ei tuolla. Mitä? Ei tuolla lähe. Mä näen tätä irti. Näetä. Oliko sulla varmasti pohjassa tuo auto? En tiedä. Työnnät vaan ihan pohjaan. Ihan nyt se ottaa tuonne harpiin asti, niin kyllä se aua menee. Jos ottaa olla joskus tiukassa, niin antaa vähän aikaa napua. Ei ole suorassa. No nyt. Nyt tämä meni väärään suuntaan. Ei ole pohjassa. No. Se pitää vähän tuon renkkaan varmaan. Onko se kiinni tämä tarkka? On se. No niin, seuraava oremasta siihen. Vettilit ulospäin, niin silloin se sattuu. Oh. Siinä olisi hyvät mönkijän. Seuraavaksi laitetaan siihen öljyt. Katsotaan nesteet. Näkyy siellä olevan nestettä tuossa paisuntasäiliön. Mut vähän on. Ei nyt vaiheta tässä vaiheessa. On niin kiire. Kiire päästä kokeilematta. Saadaanko se kään. Moottoriöljy vai? Se on mönkijän näköinen. Se matalen tuo hurjasti tuo. Mistä se muuten antaa? Ne ei ole ehkä ihan kireellä tarpeeksi. On nekin tiukalla, mutta se antaa tätä. Tästä holokasta. On ne kiinni nuo, mutta se antaa vähän jälkeen tuosta
Ei muuten oo. Annapas tänne se kohta. Ei muuten oo. Kyllä se nyt. Pikkusen jäykkä on menemmän, kun se on tuolle oli niin tota... Tuolle oli tota niin ulompana ne pultit. No, me opimme sitä sen, että kannattaa. On tämä. No meidän pitää kiristää nämä ruuvit, mitkä onko tossa siinä kesken. Niin ne. Ne kiristetään jossakin vaiheessa. Siitä antaa vähän. Tämän puolen pumpit on tekiin. Mun pyörän kiinnitys mutterit kiristetään jossakin. No niin, nytpä siinä on renki. Seuraavaksi me ruvetaan sitten öljyn jakaa. Tässä saat voimistella. Niin. Hyvää voimista. No niin.